Lähdekö sä taas liikkeelle? Voi kauhistus, kyllä sä se oot tahasko se menee? Miten sä pääset liikkeelle siitä? Tää on jo 3. kerran. Nyt äiti ajattelee ottaa isille videota. Joo. No nyt ei löysi jalat enää ponnia. Voi kauhia. Voi pyörähtää Siitä se kuule... Eikö se... Siitäkö sä meinaat taas mennä? Löysitkö sä uuden leikin? Voi kauheeta. Aivan, ei anna poika periksi. Ei millään. Hankalasti, mutta ei noin. Käännä selällesi. Siitä se lentää ylös. Etkä anna periksi ennen kuin pääsee pois. Niin. Siihenkö? No niin. Ei se kirja alla, ei. Ei oo mitään alla. No niin. Säkö tulit pois sieltä? Kato nyt isi, tämmöstä se on tehnyt. Ja sitten pää ylös ja... Niin. Mitä, lukisitko sä kirjaa vielä siinä? Lukisitko? Lukisitko sä vielä siinä kirjaa? Ja sitten on tyytyväisenä lukee kirjaa. No, kyllä sä oot aikamoinen. Voi hyvänen aika sua. Niin. Siinäkö on kirja? Joo. Luetaanko eri sivua? Reunat Niin. kallistumaan tänne päin. Yrittää vähän korjata. Niin. Niin. Luetko vielä kirjaa sitten lopuksi? Sä 3. kerran teit tämmösen pikku tempu. Pitäisikö äiti lähettää tää video heti isille? Pitäisikö? Voi sua, sä oot mahdoton. Ja kuola lentää. Joo, se on ihan ok. 4 kuukauden ikäisenä se tapahtuu rauhassa. Niin, siinä on mukava kirja. Katokko sä eri sivuja? Katokko. Katsotaanko me leopardia. Onko siinä leopardia? Eikö siinä on tiikeri ja palmu? Niin. Sitten täällä on elefantti. Haluatko sä katsoa elefanttia? Haluatko? Elefanttia. Täällä onkin se leopardi ja täällä on pesukarhu ja leopardi. Niin. Semmonen video meidän pikku Jimpulasta. Sitä ei noin vaan jätetä.